Olen Mikko Hokka, kokeellisen mekaniikan ja materiaalitieteen professori. Tutkimus- ja opetustyöni liittyy materiaalien mekaaniseen käyttäytymiseen ja materiaalien mekaanisen suorituskyvyn arviointiin ja ennustamiseen haastavissa olosuhteissa. Tutkin, miten materiaalien mikrorakenne ja käyttöolosuhteet, kuten lämpötila ja muokkausnopeus, vaikuttavat materiaalien lujuuteen, kovuuteen, sitkeyteen ja muihin mekaanisiin ominaisuuksiin. Erityisesti minua kiinnostaa materiaalien ominaisuudet ja käyttäytyminen ääriolosuhteissa, kuten korkeissa tai matalissa lämpötiloissa, sekä erittäin nopeat tapahtumat, kuten törmäykset ja muut iskumaiset kuormitukset. Tutkin esimerkiksi, miten autoista voi tehdä kevyempiä ja samaan aikaan kolariturvallisempia, miten puhelimen näytön saisi säilymään ehjänä sen pudotessa lattialle, tai miten kiviporan saisi rikkomaan kiveä tehokkaammin, kuitenkin vaurioittamatta itse poraa. Tutkimuksellani on laajempia ja koko yhteiskuntaa hyödyttäviä vaikutuksia. Kehitämme tarkempia menetelmiä materiaalien muodonmuutoksen, lujuuden ja muiden mekaanisten ominaisuuksien mittaamiseen. Käytämme paljon myös elektronimikroskopiaa, röntgentekniikoita ja muita materiaalien rakenteen tutkimusmenetelmiä. Yhdistelemällä tietoa materiaalien mikrorakenteesta ja materiaalien mekaanisista ominaisuuksista voimme oppia ymmärtämään, miten materiaalien ominaisuuksiin voidaan vaikuttaa. Voimme räätälöidä materiaaleja eri käyttökohteisiin ja pidentää materiaalien käyttöikää, mikä pienentää materiaalien ympäristövaikutuksia ja säästää kalliita luonnonvaroja. Lujemmilla ja turvallisemmilla materiaaleilla voimme luoda kevyempiä autoja tai lentokoneita, jolloin säästöjä syntyy myös käytön aikaisissa polttoainekuluissa ja hiilidioksidipäästöissä. Materiaalitieteessä minua kiehtoo, miten materiaalitiede yhdistää perustieteitä, kuten fysiikkaa ja kemiaa, soveltaviin tieteisiin, kuten konetekniikkaan. Tutkimme materiaalien ominaisuuksia hyvin pienessä mittakaavassa, mutta silti toimimme teollisesti tuotettujen materiaalien kanssa, joilla on suuri yhteiskunnallinen merkitys. Näen oman työni tulosten vaikutukset hyvin nopeasti verrattuna moneen muuhun tieteenalaan. Materiaalien mekaaniset ominaisuudet ovat usein avaintekijöitä isojen yhteiskunnallisten ja teknistieteellisten ongelmien ratkaisemisessa. Haluan olla mukana kehittämässä mekaanisesti kestäviä ja ympäristökuormitukseltaan matalampia materiaaliratkaisuja esimerkiksi tulevaisuuden yhteiskunnan hyödyksi. Esimerkiksi vetyteknologian yleistyminen vaatii paljon työtä, sillä kukaan ei tarkkaan tiedä, miten vedyn ja materiaalien vuorovaikutukset voidaan ottaa huomioon esimerkiksi tulevaisuuden polttomoottoreissa ja erityisesti niiden materiaalikomponenttien pitkäaikaiskestävyydessä. Tiedämme vain, että vety on yleensä hyvin haitallista materiaalien mekaaniselle kestävyydelle. Materiaalien käyttäytyminen ääriolosuhteissa poikkeaa huomattavasti siitä, mitä yleensä näemme esimerkiksi huoneen lämpötilassa. Hyvin korkeissa kuormituksissa, kuten törmäyksissä, autokolareissa ja monissa muodonantomenetelmissä, kuten takomisissa, materiaalin kohdistuu nopea iskumainen kuormitus. Materiaalien lujuus kasvaa lähes poikkeuksetta kuormitusnopeuden kasvaessa. Lujuuden kasvu kiihtyy erittäin korkeilla nopeuksilla, esimerkiksi useimmilla metalleilla ja polymeereilla havaitaan voimakas lujuuden kasvu muokkausnopeudella noin 1000 per sekunti. Tämä nopeus tarkoittaa sitä, että vedettäessä metrin mittaista kappaletta on kappale 1 sekunnin kuluttua kilometrin mittainen. Turvallisuuden kannalta tämä ilmiö on tietenkin hyvä asia. Esimerkiksi autojen turvarakenteet ovat itse asiassa lujempia ja suojaavat meitä paremmin nopeissa kolaritilanteissa kuin jos auto puristettaisiin kasaan hitaasti. Ilmiö voi joskus kuitenkin aiheuttaa myös harmaita hiuksia, kuten esimerkiksi porattaessa syviä geotermisiä energiakaivoja. Kivi muuttuu lujemmaksi, mitä nopeammin sitä kuormitetaan, eli mitä kovempaa vasaralla isketään, sen enemmän kivi vastustaa murtumaa. Modernit materiaalit ovat rakenteeltaan usein myös hyvin monimutkaisia, ja siksi myös niiden mekaniikka on hyvin monimutkaista. Tutkittavaa riittää siis paljon, jotta modernien monimutkaisten materiaalien koko potentiaali pystytään hyödyntämään.
Moderneissa metalleissa voi esimerkiksi tapahtua muodonmuutoksen aikana kiinteän olomuodon faasimuutoksia samaan tapaan kuin kuuman teräksen karkaisussa veteen. Näitä faasimuutoksia hyväksikäyttämällä voidaan saada aikaan erittäin voimakkaasti muokkauslujituvia teräksiä, jotka absorboivat esimerkiksi törmäysenergiaa hyvin. Nopeassa muodonmuutoksessa syntyvä adiapaattinen kuumeneminen kuitenkin muuttaa faasimuutoksiin liittyvää termodynamiikkaa ja muokkausnopeus muuttaa sen kinetiikkaa. Valitettavasti useimmiten huonompaan suuntaan. Nopeita muodonmuutoksia tutkitaan käyttämällä materiaalien kuormittamiseen elastisia jännityspulsseja. Nämä ovat periaatteessa ääniaaltoja, jotka etenevät materiaalista riippuen noin 3000–5000 metriä sekunnissa. Erityisillä koelaitteilla pystymme kuormittamaan muutamien millimetrien tai senttimetrien kokoisia näytepaloja hyvin nopeasti. Kokeessa lähetämme elastisen jännityspulssin pitkin ohutta terästankoa pientä näytettä kohti. Kun jännityspulssi saavuttaa näytteen, se muokkaantuu hyvin nopeasti. Yksinkertaisimmillaan siis kyse on puristus- tai vetokokeesta, joka kestää muutamia kymmeniä tai satoja mikrosekunteja, eli näyte puristetaan lyttyyn tai vedetään poikki kymmenissä sekunnin miljoonasosissa. On ihan sanomattakin selvää, että silmin katsoen kokeesta ei ehdi nähdä mitään. Tutkimuksessa käytämmekin suurnopeusoptisia ja infrapunakameroita, joilla kuvaamme materiaalien muodonmuutoksia mikrosekuntitasolla. Kamerat ottavat satoja tuhansia kuvia sekunnissa ja vertaamalla peräkkäisiä kuvia pystymme seuraamaan näytteen muodonmuutosta hyvin korkealla resoluutiolla. Kuvista voidaan mitata jännityspulssin aiheuttaman siirtymän ja muodonmuutoksen jokaisessa kuvapisteessä eli pikselissä alle mikrometrin eli millimetrin tuhannesosien tarkkuudella. Periaatetasolla materiaalien mekaanisten ominaisuuksien parantaminen sekä niiden suorituskyvyn optimointi ja elinjään ennustaminen on hyvin suoraviivaista. Tarvitsee vain ymmärtää, miten materiaalien prosessointi, kuten erilaiset lämpökäsittelyt, vaikuttavat materiaalien mikrorakenteeseen. Mikrorakenne sen sijaan määrää materiaalien ominaisuudet, jotka taas ovat perusta materiaalien suorituskyvylle tietyssä käyttökohteessa. On jo sanomattakin selvää, että tämä on yksinkertaista vain periaatetasolla ja teknistieteellisen osaamisen vieminen käytäntöön ja helposti käytettävien työkalujen luominen on todella monimutkaista. Pelkästään yhdellä materiaalijoukolla, kuten teräksillä, on valtavan iso joukko erilaisia mikrorakenteita, joten karakterisointi kvantitatiivisesti on hyvin haastavaa. Materiaalien mekaanista käyttäytymistä kuvataan usein matemaattisilla yhtälöillä, joita kutsutaan materiaalimalleiksi. Materiaalimallit kuvaavat joitain materiaalin oleellisia ominaisuuksia, kuten lujuus tai sitkeys olosuhteiden funktiona. Näissä yhtälöissä materiaalien monimutkainen rakenne usein yksinkertaistetaan ja sitä kuvataan vain muutamilla lukuarvoilla. On selvää, että mallien tarkkuus kärsii näistä yksinkertaistuksista, mutta samalla niiden käytettävyys paranee. Materiaalimalleja kehitetään kokeellisten mittausten perusteella. Mallit kalibroidaan ja niiden toiminta vahvistetaan vertaamalla laskettuja tuloksia kokeelliseen mittausdataan. Parantamalla mittausten tarkkuutta ja kehittämällä monipuolisempia mittausmenetelmiä pystymme suoraan parantamaan näitä matemaattisia materiaalimalleja. Malleja voidaan käyttää tietokoneavusteisessa suunnittelussa, jossa materiaaleille voidaan antaa realistiset ominaisuudet ja simuloida komponenttien käyttäytymistä. Tämä on äärimmäisen tärkeää esimerkiksi lentokoneiden ja autojen törmäysten tutkimisessa. On paljon turvallisempaa ja taloudellisempaa murskata autojen ja lentokoneiden tietokonemalleja kuin oikeita autoja ja lentokoneita. Samalla tavalla aikaisemmin mainitsemassani geotermisten energian syvien lämpökaivojen tapauksessa varsinaisten mittausten tekeminen syvällä maan alla on äärimmäisen vaikeaa. Silloin tietokoneavusteinen materiaalisuunnittelu nousee todella tärkeään rooliin. Tulevaisuuden materiaalimallit sisältävät aina vain enemmän realistisempia kuvauksia materiaalien mikrorakenteesta
ja atomitason prosesseista, jotka tapahtuvat muodonmuutoksen aikana. Tietokoneiden teho kasvaa ja sitä kautta myös laskentatehoa on käytössä enemmän ja monimutkaisempien mallien käyttö mahdollistuu. Realististen materiaalimallien kehittämisessä avainasemassa on eri tutkimusmenetelmillä saatujen tietojen yhdistäminen. Tulevaisuudessa laboratoriomittaukset kehittyvät monipuolisiksi ja yhdellä kokeella pystytään saamaan valtavia määriä tietoa materiaalien käyttäytymisestä. Kokeissa mitataan yhtä aikaa materiaaliin vaikuttavia mekaanisia voimia, voimien aikaansaamia muodonmuutoksia, mekaanisen työn aiheuttamaa adiabaattista kuumenemista sekä mikrorakenteen muuttumista esimerkiksi röntgentekniikoilla tai elektronimikroskopialla. Näillä mittauksilla saadaan tietoa materiaalien mekaanisista ominaisuuksista, mutta myös miten materiaalien mikrorakenne ja esimerkiksi faasiosuudet muuttuvat mekaanisen rasituksen aikana. Näiden monimutkaisten mittausten pohjalta kertyy valtavasti tietoa materiaalien ominaisuuksista ja käyttäytymisestä, ja mittausten avulla opimme ymmärtämään materiaalien käyttäytymisen taustalla olevia fysikaalisia ja kemiallisia syy-seuraussuhteita, mistä on apua uusien materiaalien kehittämisessä sekä jo olemassa olevien materiaalien käyttäytymisen optimoinnissa. Lisää käytännön hyötyä saadaan viemällä tutkimustulokset käytännön työkaluihin materiaalimallien muodossa. Tulevaisuudessa kokeellinen ja numeerinen tutkimus tulevatkin yhä lähemmäs toisiaan, jolloin tutkimustieto saadaan nopeasti yhteiskunnan hyötykäyttöön. Paremmilla ja kestävämmillä materiaaleilla sekä niiden kestävää käyttöä ohjaavilla tietokonemalleilla pystytään säästämään luonnonvaroja sekä parantamaan energiatehokkuutta. Fyysinen maailmamme rakentuu materiaaleista. Materiaalitiede tekee maailmastamme turvallisemman ja paremman paikan elää. Kiitos mielenkiinnosta.